Uuden vuoden alkuun kuultiin surullisia uutisia Suomen musakentältä, kun uutisoitiin muusikkolegenda Aleksi Laihon kuolemasta. Laiho tunnettiin Children of Bodomin perustajajäsenenä ja todella poikkeuksellisen kovana ja arvostettuna metallikitaristina. Täällä ehittiinkin toivoa Laihoa ja Children of Bodomia aiheeksi ja on siis toivottu myös aikaisemminkin, joten nyt on ehdottomasti hyvä hetki ottaa käsittelyyn Aleksi Laiho ja yksi Suomen kansainvälisesti menestyneimmistä metalliyhtyeistä. Moro ja tervetuloa kanavalle musa-aiheisten videoiden pariin. Mä oon Katri, mä oon Yle X:n musatoimittaja ja mä teen täällä musiikkiin liittyvää sisältöä. Tässä sarjassa pureudutaan johonkin tiettyyn artistiin tai bändiin. Mä haluan nyt myös kuulla teidän ajatuksia Children of Bodomista ja Aleksi Laihosta. Onko täällä esimerkiksi sellaisia tyyppejä, joita Aleksi Laiho on inspiroinut soittamaan kitaraa? 90-luvulla Suomessa perustettiin useita englanninkielistä musaa soittavia bändejä, jotka on myös saanut kansainvälisesti menestystä. Nightwish, The Rasmus, Him ja Children of Bodom. Näistä Children of Bodom ehdottomasti olisi sellainen vähiten sisäsiisti bändi. Aleksi Laiho perusti Children of Bodomin rumpali Jaska Raatikaisen kanssa vuonna 1993. Laiho oli silloin muuten 14-vuotias. Ja itse asiassa he perusti yhtyeen nimeltä Inearthed, joka sitten myöhemmin vaihtui Children of Bodomiksi. Näiden nimien kohdalla logiikka oli sellainen, että mahdollisimman iskeviä sanoja. Inearthed löytyi sanakirjasta ja Children of Bodom viittaa Bodomin järven murhatapaukseen, joka koko Suomessa ja myös bändin kotipaikalla Espoossa oli tosi iso juttu, on edelleenkin. Bodomin järvi sijaitsee siis Espoossa. Children of Bodom pysyi aktiivisena vuodesta 1993 vuoteen 2019 asti. Vuoden 2019 lopussa bändi lopetti ja piti jäähyväiskeikan Helsingin jäähallissa. Children of Bodom julkaisi 10 studioalbumia, jotka maailmanlaajuisesti myi yli 10 miljoonaa kappaletta. Children of Bodom on yksi Suomen 100 myydyimmästä bändistä ja yksi kansainvälisesti kaikista menestyneimmistä metallibändeistä. Ja hei, Children of Bodom on esimerkiksi Guitar Heroissa. Laiho on muuten sanonut, että omista levyistä on silleen mahdotonta valita omaa lemppariin, mutta jos aseella uhattaisi, niin 4. eli Hatecrew Death Roll oli kokonaisuutena todella kova ja tietynlainen tämmönen kilometripylväs. Children of Bodomin tuotannon sitä alkupäätä pidetään tosi arvostettuna Suomen metallin tämmöisenä klassikkomatskuna. Bändin musaa on kuvattu silleen aika monella eri niin kuin metallin alalajin termillä. Speed metal, death metal, power metal, trash metal, black metal, neo classical metal, mutta bändi on itse määritellyt, että heidän musiikki on joko silleen extreme metallia tai sit vaan ihan metallia. Bändi lähetteli demoja eri paikkoihin siinä 90-luvulla ja itse asiassa ekaksi ensimmäistä levyä piti lähteä tekemään belgialaisen Shiver Recordsin kanssa. Jäbät ehti jo tehdä diilinki, mutta sit Helsingissä Spine Farm Recordsilla innostuttiin myös. Bändi halusi tehdä tämän helsinkiläislafkan kanssa, mutta ongelma tässä oli se, että tämän belgialaisen yhtiön kanssa oli tehty jo diili. Ja tämän ongelman ratkaisemiseksi tehtiin lopulta niin, että Inearthed-bändi yhtäkkiä hajosi, ei ole mitään levyä tulossa, ja sitten bändin nimi vaihdettiin ja tuli Children of Bodom. Marraskuussa 1997 tuli ulos debyyttialbumi, minkä jälkeen bändi pääsi ekaa kertaa Eurooppaan kiertää. Kakkoslevyn myötä tuli Japania ja Yhdysvallat. Kolmannen levyn jälkeen Koreaa, rundi latinalaisessa Amerikassa. Bändi nousi myös tämmöiseen headliner-sarjaan Euroopassa, eli siis festareiden isoiksi nimiksi. Ja niin edelleen. Homma kasvoi koko ajan levyjen myötä. Aleksi Laiho kertoo omassa kirjassaan, että he kyllä ties omat kykynsä ja että soundi oli täysin ainutlaatuinen. Ja asenne oli se, että halutaan olla kovimpia. Children of Bodom on julkaissut myös yhden cover-albumin, jolta löytyy muun muassa bändin legendaarinen Britney Spears-coveri Oops, I Did It Againista. Bändin kokoonpanossa oli vuosien aikana jotain vaihtelua. Perustajat Laiho ja Raatikainen oli messissä alusta loppuun asti. Bassossa oli parit ekaa vuotta Samuli Miettinen ja sen jälkeen loppuun asti Henkka Seppälä. Koskettimissa siinä 90-luvun puolivälissä oli Jani Pirisjoki pari vuotta ja sen jälkeen Janne Virman bändin päätökseen asti. Näiden neljän lisäksi vikaan vuoteen asti mukana oli myös mukaan tullut Daniel Freiberg, joka oli tullut bändin pitkäaikaisen kitaristin tilalle. Ja itse asiassa Children of Bodomin silleen yksi dramaattisimpia käänteitä olikin se, kun vuonna 2015 pitkäaikainen kitaristi Roope Latvala sai bändistä putkut. Tästä on puolin toisin ollut vähän silleen näkemyseroja koko tilanteesta. Ennen Roope Latvalaa kitarassa oli ollut Alexander Kuoppala. Aleksi Laiho vastasi musiikin sävellyksistä ja myös sanotti. Children of Bodomin lisäksi Laiho oli mukana myös esimerkiksi Synergyssä, War Menissä, Kylähulluissa ja The Local Bandissa. Impaled Nazareneissäkin Laiho ehti soittaa. Ja näiden lisäksi Children of Bodomin vikan keikan jälkeen Laiho perusti Bodom After Midnight-bändin.
Aleksi Laiho oli maailmanlaajuisesti tunnettu kitaravirtuoosi ja metallitähti. Laiho palkittiin erilaisilla tunnustuksilla kitaran soitosta ja valittiin useasti maailman parhaaksi metallikitaristiksi. Laihon soittonopeutta ihailtiin. 2009 Laiho valittiin Guitar Worldissa maailman parhaaksi kitaristiksi. Aleksi Laiho totesi joskus haastattelussa, että totta kai nämä tämmöiset tunnustukset on palkitsevia, mutta ei kannata ottaa semmoista asennetta, että okei, no sitten ei tarvii enempää treenata, koska itse asiassa koskaan ei voi olla tarpeeksi hyvä. Aleksi Laihon mukaan on muuten myös tehty kitaramallisto ESP:llä Aleksi Laiho Signature-niminen mallisto, jonka Laiho on myös suunnitellut itse. Ja vuonna 2015 Helsingin juhlaviikot tilas Laiholta tämmöisen eeppisen 100 kitaran esityksen ja 100 Guitars from Hell-konsertissa 100 kitaristia esiintyi Senaatin torilla Laihon johdolla. Laiho tunnettiin kitarataiturina, mut musahommat lähti itse asiassa käyntiin muilla soittimilla. Aleksi Laiho syntyi vuonna 79 musikaaliseen perheeseen ja aloitti klassisen musiikin opinnot tosi nuorena, varhaislapsuudessa. Pienenä oli soittanut pianoa ja viulua. Viulua Aleksi soitti esimerkiksi 7-vuotiaana ja pianoa sekin ennen. 11-vuotiaana Aleksi sai ekan kitaransa ja se oli siinä. Kitara oli se juttu. Kitaratunnit Aleksi aloitti saman tien ja myös treenasi ihan jäätäviä määriä, ainakin silleen 10 tuntia päivässä, jopa pakkomielteisesti. Siinä taustalla oli kunnianhimo ja se, että hän ei olisi voinut sietää sitä ajatusta, että joku soittaisi nopeammin tai paremmin kuin hän. 13-vuotiaana Aleksi aloitti musiikkiopinnot Oulunkylän Popjats-konservatoriossa ja alkoi myös soittaa koulun bändissä. Laiho kertoi oma elämä kerrassaan, että kiinnitti ekan kerran musiikkiin huomioon about silleen 6-vuotiaana, kun isä soitti Dire Straitsin Money for Nothing ja siitä lähti kiinnostus musiikkiin ja myös kitarainnostus. Musamaku Laiholla on ollut laaja. On tullut kuunneltua metallia, joo, glam rockia, klassista musaa. Ja tuossa kirjassa mainittiin myös, että joku NWA ja Eazy-E kans iski nuorena. Aleksi Laiho oli teknisiltä taidoiltaan ihan omalla levelillään ja tosi suosittu muusikko. Laihokirjan kirjoittajan Petri Silaksen mukaan Laihossa oli myös ihmisenä semmoista ristiriitaisuutta, joka vetosi ihmisiin, että tommonen tavallinen renttu on ottanut jonkun asian niin hyvin haltuunsa kuin Laiho kitaran soitin. Aleksi Laiho kamppaili mielenterveysongelmien kanssa ja yritti myös itsemurhaa 90-luvun lopulla. Laiho kuitenkin myös haki oloonsa apua ja sai sitä. Alkoholin kanssa oli myös ongelmia ja esimerkiksi 2012 bändin keikkoi piti niistä johtuneiden vatsahaavojen takia perua. Negatiiviset asiat Laiho pystyi yleensä kuitenkin kääntämään musiikiksi. 4. tammikuuta 2021 tiedotettiin, että pitkään kestäneistä terveysongelmista kärsinyt Aleksi Laiho oli menehtynyt kotonaan Helsingissä vuoden 2020 lopussa. Tätä menetystä surtiin ympäri maailmaa. Laihon manageri Jouni Markkanen kertoi MTV:n haastattelussa, että Aleksilla oli aina visio siitä, että minkälaista musaa hän haluaisi tehdä. Ja että Aleksi käytti lukemattomia tunteja soittimensa opiskeluun ja uusien asioiden löytämiseen. Ja vielä viimeisillä viikoillaankin mainitsi, että oli opiskelemassa uutta kitaratekniikkaa. Aina menossa eteenpäin musiikillisesti ja aina harjoittelemassa vielä enemmän. Laihon soittotaituruus tiedettiin ja tunnustettiin laajalti. Erilaisten musiikin harrastajien keskuudessa genrerajojen yli. Arvostusta oli ympäri maailmaa. Laiholla miljoonia faneja ympäri maailmaa. The Local Bandissa Laihon kanssa on ollut Jussi 69 kertokuoleman jälkeen, miten Laihoa arvostetaan ihan käsittämättömän paljon. Aleksi Laiho oli todella taitava soittaja, karismaattinen ja kiinnostava hahmo ja myös inspiraatio ja varmasti tosi monille semmoinen esikuva sellaisille tyypeille, jotka halusi ryhtyä muusikoiksi ja nimenomaan ryhtyä taitoviksi kitaristeiksi. Löytyykö täältä Laihon ja myös Children of Bodomin ystäviä? Mä haluan tietää, että mikä merkitys bändillä ja Aleksi Laiholla on sulle ollut. Kommentoi alle oma story. Kiitos, että katsoit tämän videon. Lähteet löytyy descriptionista. Palataan ensi kerralla. Moikka!